Jes. Pitäis varmaan kattoo tää uusi sample-levy. Satana naapurit taas bailannut viikon. Vittu mitään kuule. Moro! Tiedätkö vittu, nyt sai säädettyä niistä ydinlirpakkaa, et tukka lähtee. Mahtavaa! Mullakin uusi lätty. Tsekkaa tää, olisiko käyttistä. Ai jumalauta, sinne meni bongi. Joo, Mistä helvetistä sä... Swimba-veljet! Onko tää suoravetoinen vekotin? Paha sanoa, mutta mä voisin mennä kohta vetää suoraan uuden. Okei. Tälleen tää skulaa. On kyllä aika laimeet soundit. Mitäs toi styrkkaripuoli? Joo, jotkut ihmeen tötterät tossa mukana tuli. Mitä vittua? Ai tällaisilla tötteröilläkö sä meinasit tätä soundia kuunnella? Tää olisi ihan hyvä kätkö, mut koitetaan nyt hoitaa tää eka. Tämähän vaatii pientä äänisuunnittelua näköjään. Noniin, heitetään nää skopet paikalle ja tsiikataan, et mikä meininki. Mikä toi oli? Ei vittu, jätkä on jo ihan liian hyvissä tähän touhuun. Kirjaimellisesti ei vittu, solmussa. parasta puhumaan, sulla on joku tötterö. Varo! Siis eihän meidän vielä pitänyt tätä remonttia aloittaa, mut vissiin sit pakko. Muistat sä, että bileet on tunnin päästä? Mihin vittuun se lätty joutui? Täällä. Ei, tää on ihan mutkalla koko paska. Hei, vielä on tämmönenkin. Saiskohan tätä oikastuu millään? Käytetään vaikka tätä Labrakokin keittokirjaa. Chiga. Test. Noniin. En mä kyllä ihan varma, mitä sä teet, mut toi näyttää hauskalta. Mitä vitu ydinsodan kestävää matskuu tää lätty on? Hei, tuus tänne. Ois rauta kuumana. Anna mennä. Noin ja noin. Mitä? Ei vittu, tämähän meni ihan mössöks. Hei Vena, ei mitään hätää. No niin, johan rupee homma rokkaamaan. Hioutuu samalla soundi pehmeämmäksi. Juu, viskaa tänne vaan. Näin me se eka levykin väsättiin, muistat sen. Todellakin. Juman kautta, täydellistä. Jätkä kyllä handlaa. Mut eihän tää vittu koko kiekko tähän masinaan edes mahdu. Kato nyt. No, heitä tänne. Mä leikkaan noin paskat biisit helvettiin. No, siellä olikin puolet ihan paskoja biisejä. Oho. Ota tosta. No onhan noit levyjä. Ei, toi oli virhe. No, kyllä tää tästä. Hyvin menee. Kokeillaan, jos meikäkin osais vähän. On tätä trimmaamista ennenkin harrastettu. Eihän tästä tuu herttasta hevon paskaa koko touhusta. Ja näin. Nyt otetaan kovemmat konstit käyttöön ja lyödään kierroksia koneeseen. Tsiikat tätä mummon masinaa. Tässä olisi tää Rainerin unohtama keklu. Katsotaan, pystyykö tää edes mihinkään. Oho! Uops. Vittu, sehän uppos. Meidän levyt loppu. Perkele. Hei oota, mä muistin jotain. Loistavaa! Ei mitään vittua nyt taas. Mihin vittuun sä kimpoilet? No, tää nyt on vähän tällaista. Tää taitaa mennä remix-hommiksi nyt. Kyllä tää hoituu. Siitä vaan liimailet biitit yhteen. Joo, perus kutten paste. Noin. Joo, kyllä. Eiköhän tää. Hyvä tahti. Sun säädötkin hoituu aina noin. Mikä spiraali. En mä pysty. Tessä. Ei oo kyllä häävin näköinen lätty. Tais muuten humahtaa samalla vähän kovempaa noin sun settissä. Mähän sanoin. Noniin, tää se nyt vielä puuttuu. Oliks pakko runkkaa just nyt? Eihän tää irtoa edes käsistä. Koitas nyt. No, aina se Tuomanin kuvastokin liimaantuu kiinni, kun näkyy joku uusi vehejä.
Hyvä. Erinomainen idis. Joo, siihen vaan. Liimaaminen toimii aina. Tästä tulee kestohitti. Veivaa. No, hyvä. Ja neula inee. Toimiks se? Hei, ei helvetti. Tämähän on ihan hittimatskuu. Suoraan johonkin reiveihin soimaan vaan. Älä. Oh yeah. Mietipä tota. Olihan tos matsi. Voi vittu. Veno. Lorotetaan kiristi voiteluun. Noin. Ei! Ei vittu, pitikö sitä veivata ihan noin antaumuksella? Mitä nyt? Tsiikas tätä. Oliks tääkin joku jemma kanssa? Tää paska lähtee lentoon kohta. Mitä helvettiä? Se lähti lentoon kuin paska. Sidotaan se näihin vittu huonekaluihin. Mä luotan kyllä suhun. Ei. Sehän meni hyvin. Annas kun meikä vähän vanhana pellepellottomana säätää. Mene nyt pois siitä. Aina toi dikki on edessä. Hei, hyvä, että me pöllittiin tää Jopos ja Piri toimilta. Piri toimii. Mä niin vittu poljen. Wow, oot sä ok? Ei saatana. Joo, kyllä tää kämppä näyttää nyt taas samalta kuin toissapäivänä reivien jälkeen. Hei, kyllä tää tästä. Helvetin hyvää duunia, kuules, Swimba velisein. No niin, tää on sitä tulevaisuuden soundia. Hyvä me.